No niin, nyt pitää vähän tasata perunapeltoa, kun on jäänyt tällaisia raittia tänne viime syksy, kun se oli niin märkää, ettei yksinkertaisesti mennyt päästä mihinkään, niin nyt pitää vetää vähän äkehällä maata tasaiseksi. Mulla on tällainen multivan 4,5 metrinen näis peräs ja kyllä täytyy sanoa, että ei tämä nyt mitään nopeaa hommaa ole. Kun 4-5 kilometriä tunnissa mennään eteenpäin, katsotaan eiköhän tosta nyt mitään. Noin, siitä se pyörii. Mutta niin automaattiohjauksella mennään tässä näin nyt, niin kuin näkyy. Tästä mä nyt vähän tästä keikuttamista, mutta mä yritän pitää tätä puhelinta tässä vakaana näin, niin näette sitten kun pyörät tuo keikkuu omaa tahtiansa tuolla lailla nuo ja olisi hyvä, kun olisi joku kylkikamera, niin näkyisi oikein hyvin, mutta mulla ei ole nyt kuin tällainen tavallinen puhelin, mitä mä tässä nyt pidän näin tällä lailla näin. Mutta tosiaan niin automaattiohjauksella on hyvä ajaa, niin saa sitten tuoskin näkee, katso ton kaarevan ajolinian tuolla se sitten menee, kun sä meet kaarevia ajolinjoja. Niin, automaattiohjauksella. Tämä on hyvä katsoa, kun saat keskittyä tähän muuhun tekemiseen sitten tässä näin, kun automaattio-ohjauksella ajetaan tällä. Mä sen takia jätin tuohon välinkin tuon, että sen näkee, kun tämä automaattio-ohjauksella ajaa, että kuinka näppärästi se menee sitten tuon välin. Se on säädetty 4,5 metriin tuon työkoneen mukahan tuo ohjelma. Tosiaankin. Mutta tämä traktorin tämän pitää vielä itse kääntää ohjata takaisinpäin, että en oo sitä pannut sitten ollenkaan, että se ajaisi itse koko ajan kiertämähän tätä peltoa ympäri. Pikkasen hiukoo vettä, että vähän lasille tulee vettä, mutta ei se mitään haittaa, kevättä se tuo, kun se vähän hiukoo vettä tuohon lasille. Että tällä lailla näin mennään. Ja niin kuin mä sanon, että mä joudun tästä nyt kääntähän tästä näin, vaikka tuosta kohtaa noin, niin mä käännän työkoneen toisinpäin näin. Ja tästä kun mennään nyt näin, niin mä voin ajaa sen tähän lähtökuopille tällä lailla näin. Ja mä oon sen tallentanut tonne Matti Ykköseen näin, niin se ottaa sen ajolinjan sitten taas tuosta nuo. Ja sitten mennään toiseen suuntaan sitten ihan näin näppärästi. Tuo on kyllä nätti, kun tuon laittaa tonne Matti Ykköseen, niin ei tarvitse koko aikaa painaa tuosta nappulasta. Se on nyt periaatteessa aivan sama, painanko mä täältä vai painanko mä täältä, mutta niin se on ihan makuu asia. Ja nyt sitten katso, kun mennään tällä lailla tässä nyt. Vähän huonosti zoomaa tää mun kamera, onkohan se vähän likainen, en tiedä. Se voi olla. Se voi olla jotain pölyä tai jotakin tuolla. Toivottavasti nyt näette kumminkin, mitä tässä tapahtuu. Niin tästä nyt näette sitten, katso kun mennään täällä välissä. Silmä näyttää kyllä yhtäkkiä sellaiselta, että ei millään voi mennä niinku reunalta reunalle, että kuinka tuo sitten menee tuo 4,5 metriä. Että yhtäkkiä näyttää, että se olisi niinku enemmänkin tuo väli tuolla. Mutta kun katsotaan tuonne taakse, niin kyllä se vain sen peittää. Ihan mennään niinku nurkasta nurkkahan. Tuossa on reuna ja tuolla on toinen reuna, että kyllä se menee niin kuin se ajatus onkin. Tää vähän keikuttaa, mutta selkä tykkää hyvää, kun se vähän keikuttaa. Sellaiset, jotka ei ole traktorissa ollut, kun pellolla keikuttaa, niin ne ei tiedä minkämoista tämä on, mutta he, jotka on ollut pellolla touhaamassa, niin tietää justiin mitä rytkytystä tämä on. Mutta tosiaan, niin automaattiohjauksella tämä on nätti vetää tällä lailla näin. Mulla on Leikan ohjelma, tai se signaalijärjestelmä tuossa näytöllä. Ja se on tosiaan 0,1. 0, niin siinä se pyörii aika tarkasti mennään 0,00 ja niin edelleen se menee tossa noin. Pitää vähän pitää tukevasti kiinni, ettei lyö päätänsä. Mutta tosiaan niin tällä lailla se menee. Tällä lailla se menee, katso tuolta vähän nuon, niin näette sitten tuosta kohtaa. Tämä on vähän tällaista tämä on tämä homma. Mutta tosiaan niin näkeeköhän tuolta paremmin sitten renkahan liikennintää tällä lailla näin. Tää ei rynkyty, tähän menee. On kyllä erikoista. En mä tiedä onko tämä nyt mitään erikoista, mutta omasta mielestä, mutta tällaista tämä kumminkin on. Tuosta se menee kaarevalla ajolinjalla sitten tuonne nuo ja
Sitten mä käännän tän koneen taas, se tulehan tuolle raitille, mikä tuosta seuraava on. Se tuonne vähän kauemmas, niin takaisinpäin. Tällaista täällä mennään. Tämä on tällaista tasaista tahtia sitten joo. Kohta tullaan taas tuohon päisteeseen, niin mä käännän tän tästä. Ei vitti kovin lujaa mennä, tää ei oo yhtään kivaa kun mennään jotakin 10-18 kilometriä tunnissa. Se on sellaista rynkyytystä, mutta tästä ne on hyvä kääntää sitten ohjauspyörää vähän tästä näin ja mennään tuonne vähän kauemmas. Tehdään tähän pikkasen enemmän väliä. Tuosta näkee kun se on mennyt, mennään tästä nyt vaikka tuohon ja nyt painetaan Matti ykköstä näin, niin katsotaan mihinkä asti se menee. Se menee tänne johonkin. Ai kun pömpöttää. Näin mennään. Niin siinä jäi taas tuollainen pieni väli tuohon noin. Tämä on tässä keikutusta näin. Nostetaan tuo ajopolkimalta tuo jalka pois niin. Mennään tätä taas sitä noin 5 kilometriä tunnissa. Mä annan sitä rynkyttämistä. Tästä sen nyt näkee, katsotaan tosta noin. No pitääkö nostaa etukurmaa ja ylhään näkeekö vielä paremmin? Tuolta välistä. Nuo. Näkee kun tuo pyörä menee siellä. Eikä tarvitse ajaa ollenkaan. Se menee siinä näppärästi sitten. Tällä lailla näin. Ei tää vitti kovin lujaa ajaa poikkitarhoin se. Mennään kuski pudota kyytistä muuten. On tässä turvavyö, mutta kumminkin. Tuolla lailla nuo se soutaa nuo renkahat tuolla. Pian hämärtää. Että se kääntää itse tästä näin traktorita, ei tarvitse ajaa ollenkaan. Saa vain olla kyytissä, näin. Nyt tulee oikein syvät raittit, tässä näkeekin tuossa nuo kun on vielä kunnon raittit näin. Niin. Kyllä se vain kuulkaa suoraan menee, se hakee itsestä ohjauslinjaansa tuossa noin. Ei se on muuta kuin pitää ja päästää. No paljon mukavempi kyntääkin sitten kun tuoda. Se on tasainen tää maasto. Ja se tulee siellä perässä nätisti. Ihan mennään ns suoraan, vaikka se tuleekin kaadevalla ajolinjalla, mutta se tulee ihan niin kuin pitää. Itse ajaisi manuaalisesti, niin ei sitä tulisi käännettyä tätä rattia koko aikaa edes takaisin. Ja se vain tuo tekniikka ihmeellinen. Ihmeellistä se on tuo tekniikka. Se mennään tällä lailla näin. Ja tuo pitää muistaa sitten aina sellainen asia, että kun tuohon työkoneeseen tai tähän ohjelmahan niin pitää laittaa sitten, että mikä sulla on perässä. Mä oon nyt laittanut tuonne logistiikkaan, että se on ääs. Tää näkee, että se on ääs. Kokeillaan vauhdista painaa tosta. Täällä on kaikenmoisia juttuja, mitä tähän työkoneen traktoriin laitetaan perähän. Ja tää näkee, tuossa on ääs nyt sitten, mikä on valittuna tuolla. Ja sitten taas tullaan päähän. Tässä pitää vain muistaa aina vähän vilikuulla tonne etehensä, ettei vain aja tuohon ojahan tai johonkin luomahan, että kun keskittyy tuohon muuhun tekemiseen, niin helpona unohtaa itteensä, että pitää tarkoin katsoa samalla etehensä päin. Mitä tässä touhaa? Nyt taas käännetään tällä lailla näin. Näin. Painetaan vähän ajopolkimista vauhtia, niin ei mene koko päivää. Tulee pitkä video. Se on kiva, kun jos olet tänne asti kerinyt jo tätä asiaa katsomaan, niin tuosta painetaan taas Matti ykköstä noin ja sitten se hakee sen reikin tästä näin näppärästi. Noin, se haki sen noin. Päästetään tuosta noin, niin sitten se menee itseksensä eteenpäin. Niin. Tosiaan niin sellainen tilanne, että kun puhutaan tästä näytöstä, zoomaakaan se tuohon. Pitääköhän pysähtyä vai näkeekö sen tästä? Mä voisin nyt oikeastaan pysähtyä, mä pysähdyn tähän näin. Nyt sitten on sellainen tilanne, että kun tuosta painaa kerran, ja täällä on tuo jakarin kuva tai tuo avaimen kuva, niin tänne pitää muistaa laittaa sitten se metrimäärä, mitä tuo työkoneessa on leviä, että se tietää sitten, että millä alueella se, tai niin mikä se väli on sitten tämä näin, että paljonko se on tuo, että se on 4,5 metriä tuo. Ja tuo pitää muistaa laittaa, kun se on vetokoukussa nyt tuo työkone, niin se pitää olla nyt sitten, kun se on kerran tuo työkoneessa on tuo vetokoukus, niin se pitää olla nyt sitten tuo vetokoukus, että se tietää.
Ja täältä sitten, kun tuossa on tuo auton kuva, painetaan siitä kerran, niin täältä näkee sitten, että mihin se on sitten se äes. Se on noin 6 metriä tuonne pyörille. Että tuossa pitää olla se 6 metriä, että se tietää sitten, että kun on kaadevia ajolinjoja, että se tietää sitten, että millä lailla se pitää mennä, että paljonko se pitää ottaa ennakkoa, että se menee sitten justiin siinä oikeassa välissä. Ja, mitäs vielä? Tuossa on 4 metriä tosiaan tuo auto. Tuolla on 4 metriä. Eli se on se 4 metriä siitä vetokoukusta sitten siihen. Eli tuo oli niinku sitä, tuon pyörien, tuo 4 metriä tuon pyörähän, anteeksi, ja tuo 6 metriä on sitten se työkoneen pituus tätä vetokoukulta tänne perään. Sitä se oli jo. Menee jo itsekin sekaisin, kun tässä höpöttää. Mutta tosiaan niin, tällainen on sitten tämä työkoneen asetus, että se tietää mihin se menee. Ja sitten tuo on sitten taas se ajokorjaus, että ottaako se kuinka paljon ennakkoon sitä, että pitääkö se laittaa tänne se ajolinjan korjaus, että onko se 20 vai onko se 55, että kuinka paljon sen pitää tulla tavallaan sieltä, että se kerkiää, mutta mä oon pitänyt sitä tuossa 40. Ja sitten tämä ohjauksen herkkyys, että kuinka paljon se tekee tätä korjausta, että jos sen panee tonne 100, niin sehän heilut ravistaa niinku konsanaan tuota ohjauspyörää, ja sitten kun sä laitat sen tänne, niin se on tosi rauhallisesti menee, että mä oon pitänyt sitä noin suurin piirtein tossa. Sitten kun painaa enteriä tuolta, niin sitten se jää muistiin tonne noin.